mielenkiintoiseen hetkeen, kun Yhdysvaltain presidentti Donald Trumpin vaatimukset Grönlannin saamisesta Tanskalta ovat voimistuneet. Suomea viime päivinä riepotellut kova pakkanen on karkottanut runsaasti asiakkaita Levin laskettelukeskuksesta. Asiasta kertoo STT:lle Levi Ski Resortin toimitusjohtaja Jouni Palosaari. Useita isoja hiihtohissejä on jouduttu sään vuoksi sulkemaan. Ylläksellä pakkaset eivät ole tehneet lommoa asiakaskuntaan. Ylläs Ski Resort Ylläsjärven toimitusjohtaja Mikko Virranniemi kertoo STT:lle, että sää on ollut Ylläksellä vielä hyvä lasketteluun. Rinteet pysyvät toistaiseksi sekä Levillä että Ylläksellä auki. Suomessa mitattiin tänään aamulla kuluvan talven kovimmat pakkaslukemat, -42,8. Oi, kamala. Pakkanen, oi, kauhea. 42,2. Oho, Kova pakkanen,